Pyhä ruusukko. Ruusukko tarkoittaa sekä rukousta että rukousnauhaa, jonka avulla sitä rukoillaan. Rukoushelmiä on tunnettu jo varhaisessa kirkossa. Erämaan erakoilla oli tapana rukoilla tietty määrä rukouksia päivässä, ja he käyttivät niiden laskemiseen kiviä tai helmiä. Egyptiläinen apotti Paavali kuoli 314, keräsi joka päivä 300 pikkukiveä ja heitti yhden pois aina kun oli rukoillut tietyn rukouksen. Nykyään parhaiten tunnettu dominikaaninen ruusukko on kasvanut monien tekijöiden yhdistelmänä. Alunperin se pohjautuu 150 psalmin viikoittaiseen resitaation luostareissa. Maalikoille ja lukutaidottomille suositeltiin rukoiltavaksi 150 paternosteria. Myöhemmin alettiin käyttää enkelin tervehdystä, Terve Maria, armoitettu. Aikojen saatossa on ollut monia eri käytäntöjä, pitkiä, lyhyitä, viimeisteltyjä ja vapamuotoisempia. Esimerkiksi Hortulus Animae rukouskirjassa vuodelta 1498 on 50 Ave Maria ryhmitettynä 5 dekadiksi. Jokaisen dekadin jälkeen resitoitiin Isä meidän ja uskon tunnustus. Jokainen Ave Maria liittyi Kristuksen elämän tapahtumaan, salaisuus tai mysteeri, alkaen hänen sikiämisestä ja lopettaen ylösnousemukseen ja tuomiopäivään. Salaisuuksia oli yhteensä 50, ja tämä ruusukon muoto oli suosittu 14–16 vuosisadalla. Nykyään tunnettu ruusukko on alkanut saada lopullista muotoaan 15 vuosisadalla. Vuonna 1483 eräs dominikaani laati kirjasen nimellä Meidän rakkaan leidin psaltteri. Siinä oli 15 dekadia ja 15 salaisuutta, joista melkein kaikki ovat käytössä tänä päivänäkin. Vaikka dekadit ja salaisuudet ovatkin niin sanotusti standardisoituja, jo Paavi Pius V ajoilta, ruusukon alku- ja loppurukoukset voivat vaihdella. Viimeinen kehitys ruusukkoon tuli vuonna 2002, kun Paavi Johannes Paavali II lisäsi valoisat salaisuudet, jotka keskittyvät Kristuksen julkiseen toimintaan. Nykyään mietiskelläänkin 20 salaisuutta jaettuna 4 ryhmään, iloiset, maanantaina ja lauantaina. Murheelliset, tiistaina ja perjantaina. Kunniakkaat, keskiviikkona ja sunnuntaina. Valoisat, torstaina. Aloitamme krusifiksin. Tai pelkän ristin kohdalla ja teemme ristinmerkin. Tämän jälkeen apostolinen uskontunnustus. Ensimmäisen erillisen helmen kohdalla Isä meidän, rukous. Jokaisen seuraavan helmen kohdalla Terve Maria-rukous, 1 uskon lisääntymiseksi, 2 toivon vahvistumiseksi ja 3 rakkauden syttymiseksi. Sen jälkeen kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Erillisen helmen kohdalla mainitaan ensimmäinen päivän salaisuus, mahdollinen esirukousaihe ja rukoillaan Isä meidän. Jos käytössä on yksinkertaisempi ruusukko, tämä helmi on sekä keskiosa että erillinen helmi. Jokaisen seuraavan 10 helmen, dekadin, kohdalla rukoillaan Terve Maria ja samalla mietiskellään salaisuutta. Lopuksi kunnia Isälle ja Pojalle. Sekä mahdollinen lisärukous. Sitten seuraava salaisuus, esirukous ja Isä meidän. Ja taas 10 Terve Maria. Ja näin koko kierros. Lopuksi keskiosalla. Tai yhdistävällä helmellä voi rukoilla loppurukouksen. Aivan lopuksi vielä ristinmerkki.